todella hyvin, että on viihtynyt todella hyvin ja tosi mukavia jätkiä joukkue tänne. Hyvin on mennyt, että kovaa ollaan reenattu ja oikein, että varmasti on kaikki mennyt eteenpäin fyysisesti. No se oli hyvä kausi, että kaikki onnistui silloin ja eipä siinä oikeastaan muuta, että maalikuninkuus vielä kruunasi sen kauden. On ilman muuta, että totta kai se on aina se ketjun kemia, että miten ne toimii, niin sit kun saa sellaisen hyvän toimivan ketjun, niin se aina auttaa itseäkin silloin. No joo, on ollut vähän semmoista, että menty paikasta toiseen ja senkin takia ehkä ollut vähän vaikeeta. Et nyt on taas hyvä, kun tietää, että on täällä vähän pidempään, niin helpompi tehdä hommia. No kyllä se oli ihan hyvä pelipaikka. Et kyllä kaikin puolin kuulosti parhaalta vaihtoehdolta tämä. Ei tarvinnut miettiä kovin kauan. No kovasti hommia vaan, ettei siinä ole mitään oikotietä. Että kaikin puolin tehdään hyvää yhteistyötä ja kovasti vaan hommia ja sitä kautta se tulos sit tulee ihan varmasti, että se ennemmin ja myöhemmin tulee se palkinto sitten. No henkilökohtaisesti varmaan, että voisi tuonne Eurohockey-tuurille nousta tämän kauden aikana, että siinä on ihan hyvä henkilökohtainen tavoite ja totta kai joukkueena, niin totta kai aina siitä voitosta pelata. No joo, tietysti siinä harjoitellaan myös se, että saadaan ohjelmat ja sitten sen mukaan harjoitellaan. Ja tietysti se on hiukan erilaista, kun siinä on paljon tulee yksi harjoiteltua, niin vähän ihan mukavaa vaihtelua. No joo, siinä olisi häät sitten toinen seitsemättä, että se on ihan kiva. Pikkuhiljaa rupeaa jännittää jo. No joo, se on kanssa tiedossa. Että se on siitä sitten vähän alle viikko häitten jälkeen, niin Kreikkaan.